Morjesta vaan kaikille ja tänne mä kuvataan teille uutta videota ja tänään me mennään pelaamaan vähän onnaputraftia jälleen kerran. Näitä mä oon tehnyt muutaman päivän aikana, joten mä tykkään oikeastaan näistä noin vähän kivoja tälle. Joten nyt me mennään tekemään forma, tai otetaan forma. Tää tulee tää mun forma, mitä mä oikeastikin käytän 4-2 flat, joka me varmaan otetaankin, koska nämä muut format on hyvin huonoja. Otetaan jo se. Tosiaan tänään ei tehdä mitään haastaa, vaan ihan normaali putrafti. Tää tulee loistavia valintoja. 3, ei kun 4. Munia, no ei vaan. Vardi, Antoni, tämä. Ja Kamavinga. Parhain linkat ovat selkeästi Vardi, mutta Kamavinga, tää on kova statsit. Joka voisi oikeastaan linkata esimerkiksi Mbappen kaa, Neymarin kaa, sen Future Stars Davidin kaa, just se David, mitä ihan sanotaankaan, niin kuitenkin. Otan Kamavinga, se on ihan loistava kortti. Varmaan, en ole koskaan kyllä pelannut sillä. Ei tullut kuitenkaan Mbappé. Tää tulee Haaland. Mä otas kun Martinezin mieluummin. Mä otan ehkä Martinez sen takia, koska se onkin huonommat statsit, paitsi dribbling ja niin. Niin kuitenkin tää on hyvä linkattava. Koska esimerkiksi tänne voisi tulla Messi. Tänne ei tule Messiä, mutta tänne tuli Lozano, joka linkkaa. Otetaan se. Loistava alku. Tänne voisi tulla Ronaldo, voisko? Ei tuu. Ota tänne Alex Teixeira. Tää on niin huono, niin mä en odota sitä, vaikka se linkkaisi. Sitten LMX tulee Bamba. No niin, loistavaa. Tää just puhuinkin siitä, että saattaa tulla ranskalaisia. Ranskan liigasta pelaavia. Mä oon pelannut täällä Barellalla. Se taisi olla kyllä erikoiskortti, joten mä en tiedä, tää on Fabian on paljon parempi kyllä, mutta se on aika hidas. Eikä se saa, joten ota parella, vaikka se on huonompi sinänsä. Mut nyt tulee tosi hyvä linkkiä, niin se on myös linkki näkään tähän, mä en sitä ajanut. Todella loistava alku. Ja LBX, tänne tuu ketään Ranskaliigasta. Otetaan oikeastaan Jordi Alba. Tää totta kuulostaa oudolta, mut jos tähän tulisi nyt Sergio Ramos. Joo, no se olisi mäkin ainoa, mut ei tuu sitäkään. Itso, ota se, koska se voi tulla oikealle sit linkattavaksi. Uudestaan tulisiko nytten, ei tuu. Tulee Laporte. Laporte on hyvä. Laporte ja sinne. Laporte linkkaa Kamavingan kanssa, sen takia mä otin sen. Sehän on uusi liiga, mutta joo. Sitten RBX. Joo, tänne ei tuu ketään, joka linkkaa. Otetaan vaan Walker. Se nyt on palas näistä valinnoista. Ja tänne tulee Mainan tai Ospina. Otan Ospina, koska se linkkaa. Ja on nyt ehkä tälleen, onks tää? Joo, 3 kemisterissä. Joo. Paimat on meillä LB ja sit hyökkääjä. Eli ne poistaa, niin ne otan linkkiä. Otan ensimmäinen reservi. Ja tää tulee joko, okei, Parejo on niin hidas, ne otan vaan tämä. Se voi lisätä, tai siis se lisääkin kemistillä tällä hetkellä, mutta me ei kuitenkaan sitä oteta. Tänne tulee Semedo, joka ei mene tähän draftiin. Meni sinänsä, jos toi Alaba olisi joskin muussa pelipaikassa, tai Dennis on semmoinen stoppari, mutta ei oo koska. No joo, ja tää on myös vanhempi versio, koska tää on pelaa vielä tuossa Barcelonassa. Otan Hazard, koska saattaa mennä, ei mene tänne. Mutta no, katsotaan mitä tähän tapahtuu. Tää on välttää aika huonolta. Tänne tulee Van Bissaka, mutta sitä me ei tarvita. Gündoganekaan ei tarvita. Icardi mota varmaan ja otan se tohon, koska no, vähän linkkiä tulee. Aika hyvinkin linkkiä, vaan se linkkaa Martinezinkkaa. Se on kyllä aika hidas, mutta joo. Griezmann menee tähän loistavasti, lisää kemisteriä. Loistavasti. Sitten Barnes. Se on hyvä. Ainoa vaan, että jos me saadaan tästä nää pois ja ehkä hyökkäi pois, niin sit voidaan hankkia tänne vähän paljon liikaa, että tätkää toi ei sovi tänne. No niin, tää tulee vähän parempi, eiks niin? Joo. Vardi otetaan sieltä. Vaihatko ne? Mulla on tuolla mä otan oikeastaan tän, koska mä taisin, että tuohan on toi vielä. Niin, jos tänne tulee syökkääks tuon Icarditilalle joku. Ei tuu. Tulee Sala. Otan se vaan sieltä. Ja sitten vaihto keskikenttä ensimmäinen. Otan Foden. Ja voidaan tehdä tälleen. Näin. Ja sitten laitteko näin. Eiku hetkone. Ei tää kyllä toimi. Ei tää toimi. Ei tää toimi. Ei todellakaan.
Mutta pistän tohon ja sitten kama vingat kama vingat tohon ja noin. Okei, no ei vielä todellakaan tullu. Kai hyvä. Lisä bamba tossa. Joo ei. Kyllä me selkeästi tarvitaan nyt joku ikoni. Rostrolla loistava, mutta ei se vaan tuu. Sitä ei vaan tuu. Otan Kelson Martins vaikka ja se on. Tänne. Eka vaihto. Puolustaja, tänne ei tuu ketään hyvää. Please, mä tarvin jonkun vaihto Englannin liigasta pelaavan, mut ei sitä tuu. Cuadrado. Menee. Hyvin sinne. Oho, no niin. Sieltä tuli 12. Kemistriä ylöspäin. Mutta tällä hetkellä ei muuta voida tehdä, eikö niin? Joo, ei. Ja maalivahdiksi me tarvitaan vaan joko, ehkä joku, en mä tiedä oikein. Mitä miettiä edes. Otan Rajan. Katsotaan lisäksi yhtään kemistriä. Nope. Ei lisää. Hyvin tämmönen niinku monta eri liigaa. Tässä on 3 eri liigaa. Eikö hetkona? 1, 2. Kol. Eikö hetkään YKK? Nee. Se on 4 liigaa, jos mä nyt oikein laskin oikein. Mä en ole varma, että laskinko aivan oikein, mutta... Ei toi varmaan kyllä tovi tälleen. No ei, no se puttaa vaan yhdellä, että se ei ois paha, koska... Nyt on sekin nopee. Okei, on tää kyllä alapaki aika nopee. Pakko sanoa. Otaaks tää aika parempi tää tälle? Ehkä. Ja nyt näin. Tässä yhdellä. Kai. Vai etkö lisäskö se sen yhdelläkään? Onko se sama? Mä en ole varma. Et onko ihan sama vieläkin? Tää Barnes olisi kyllä kiva. Mä varmaan heti vaihdus laitan Barnesin. Ehkä. Tai riippuu, kun tää ei käminä, tää ei ole kyllä kauhean. No ehkä tää kuitenkin tän tilalle. Eli pistää vaan sitten vaihtoon. Bamba on paljon parempi kuin Sterling, eiks niin? Parempi shooting, parempi passing, parempi. Kaikki on parempaa. Mä en ymmärrä, miten täällä on huonompi reitti tuolla Bamballa. Sitten Barnes tuussa kentälle vaikka Fodenin tilalle ja Hazard. Sä voit tulla ton Gelson Martinsin tilalle. Sitten kun ranskalainen, olisiko ranskalainen jostakin hyvästä liikasta? No, ei tuu ranskalaista. Ei yhtään lisää. Yhden lisää. Kaila lisää. Eli Paco Lopez on paras vaihtoehto näistä. Ja joo, eikä mennä vaan suoraan matsiin ja katsotaan, mikä näköinen vastustaja sieltä tulee. Ja niin, heti löytyi vastustaja, ei tarvinnut melkein yhtään odotella. Ja katsotaan, minkälainen vastustajan tiimi löytyy, minkälainen se on. Toi Laporte on todella hyvä, se on 81 pace, todella hyvä toppari. Sitten, hetkinen, kukas me on? No se oli joku 70 pace tyyppi, että se ei ollut mikään paras, mutta... Kumminkin ihan hyvä, että... No niin, ja nyt löytyy vihdoin matsi. Tässä ei kestä kauhean kauan, mutta se aikaisempi vastustaja ei löytänyt. Tai siis se ei vaan painanut ikinä rediä. Mutta täällä on aika kova tiimi. Siellä on Watkins, Salah, Kevin Bryan, Madison, Kante, Davies 4 kemillä. Tai jopa 3 kemillä. Sitten... Mina, Kini, me, James ja maalissa mä en näin ole. Oliko se Ederson? Ehkä. Taisi olla ehkä Ederson, mä en ole ihan varma, että näinkö oikein. Mutta joo, ihan kova tiimi kyllä vastustajalla on. Topparit ei ole mitään nopeampia. Esimerkiksi se meen informi, mulla oli varma, se on aika hidas. Ja sitten, ketäs muita siellä oli? Mitä mä unohdin? Apua. Hei, en mä muista enää. No kumminkin mun mielestä siellä on tosi hitaata pelaaja, eli ei ole mikään paras. Siinä mielessä... tiimi, mutta oli siellä ainakin toti Kevin De Bruyne, että hyökkäyksessä siellä saattaa olla vähän paremmat. Oi, hyvä blokki. Pelasin tosi huonosti tossa, mutta kuitenkin saatiin. Se ei saa mitään aikaiseksi sieltä. Syötän tonne. Tosta. Ei, kun se kesti ne aika kauan ottaa se pallo haltuun. Ja mä en edes ollut enää syöttämässä tonne, kelle se nyt syötti, mutta se oli vaan ehtinyt jo peli. Miettimään sitä, kun se otti se pallon, niin sit se oli jo syötänyt sinne, että sitä ei pystynyt mitenkään estää. Koska se oli 3 jo syöttö, niin kaikille ei sinne pystynyt edes vaikka painaa sitä fake shotia, että se olisi niin sanotusti peruuttanut.
Tai oikeastaan siinä varmaan pystyy peruuttamaan, mä en vaan tiedä miten, mikä nappi se on, miten voi, mistä voi peruuttaa se hyökkäyksen, siis tuommoisen vedon tai laukaisun, ainakin siis laukaisun mä tiedän. Mä en ole varmaan syötöllä omaa. En ole aivan varma, että onko. Koska siis ympyrä, hetkinen, ympyrä. Miten mä selitän? En mä tiedä. Siis, fake, siis joo, ympyrä ja L2 ja R2, niin sit se cancelaa sen sotin. Sitä voi kyllä käyttää muutenkin, että se välillä toimii sille, että se niinku esim. Joku toi maalivahti voi luulla, että sä niinku laukaset, sit se syöksyy ja sit se ei saakka puolustu, kun ei sitä maalipallo vielä ikinä ollut mennyt, lähettynytkään. Et saattaa tapahtua silleenkin. Ei, no niin, sit se meni 1-0, totta kai. Kevin De Bruyne sieltä vettää. Voi. Se otetaan tonne. Katsotaan, se on aika vapaata. Ei, mitä mä tein tossa? Mä en tiedä. Mä en tiedä, mitä mä tein tossa. Kamavinga. Kamavinga. Juoksen nyt. Hyvä, Kamavinga. Loistavaa, Kamavinga. noin. Griezmannille, vaikka ei mikään nopea, niin syötän takas tosta. Ja... mikä toi syöttö oli? Painon X ja syöttää tommos ihan oudon syötön. Tosta. Tonne. Noin. Okei, ota se. Oi, hyvä, come on. Come on, hei. Icardi. No, se on kyllä todella hidas. Hidas hyökkää. Pitäis varmaan ehkä tehdä joku vaihto. Joo, pyritään vaihtoa. Miksi tää ota vaihtoa? Noin nyt se otti. Tai pyysi pausetusta. Tää vaihtaa muutama pelaaja sieltä. Oi, hyvä, Cuadrado. Sitten tonne. Tosta. Tonne. Tosta. Ei, mikä tuo syöttö oli? Oi. Ei. Okei, vetää taaksepäin. Mutta kyllä toi Icardi on pakko vaihtaa ja sitten mä otan Barnesin Barellan tilalle, että se sitten voi ihan toimia. Ehkä. Ehkä. Tai ehkä ei. Oi, hyvä blokki, nättiä. Nättiä settiä. Sitten sieltä Alba. Sitten Kamavinga. Syötään tonne. Tosta. En oo vetämässä Icardilla mitään. Kahden. Pitkiä. Miksi mä syötän, kun siellä oli jo tyyppi. Mä näin sen koko ajan. Mä vaan... ei se mitään puolusta voi. Sieltä Sola. Pääsee. Noin, hyvä. Nättiä. Ospina saa sieltä. Hienosti. Aha. No ei se mitään. Ei se mitään. Sitten verran tosta. Alba. Noin. Ei vaan ei. Nyt, please. Loistavaa. Syönnä tosta, sakas Griezmannille. Sitten. Mikä toi oli? Mikä oli tuo? Okei, taas mä saadaan pallo. Ja se oli hauska vähän aikaa sitten, tai silloin viime Futurp-videossa, eli onko se eilen? Joo, eilen. Niin, päkkäsin, mistä mä sain ne coinsit, niin mä päkkäsin semmosen, mikä se on, Silver Team of the Weekin. Se oli aika hauska, kun semmosia yleensä päkkäile, varsinkaan kun niitä ei oo paljon siellä Team of the Weekissä. Se niitä on tällä hetkelläkin yksi, tai se oli just se tyyppi, ketä mä päkkäsinkin. Mä en muista, mikä sen nimi oli. Pelaa muistaakseni nelostasolla, oisko ollut Englannin nelostasolla siis. Ja myin sen sitten suoraan 24K, oisko ollut. Et ei mikään kalleen, mutta ihan kuitenkin semi-OK. Semi-OK päkki sieltä. Se oli joku semmonen turha päkki. Joku oikeesti turha päkki. Mä mietin, kun siis yhtäkkiä tuli fleeri, ihan oudot fleerit, mitä en ole koskaan ennen nähnyt. Ja mä olisin, että eihän nyt tätä hetkellä mitään promokaa, että sieltä voisi tulla jotain niinku uutta fleeriä. Niin mieti sitten, että miten se on mahdollista, että miten
mikä se on, mutta niin. Se oli semmonen, ne Silver Beast Challenge aina, mä tein aina ne, siinä ei mitään niinku, mitään, mä en aina ne, ne on jotenkin tapa. Ja sit tulee myös ihan todella loistava päkki, että sieltähän tulee toi 55K-päkki. Se on todella loistava. Ja joskus miettii, miksi mä teen ne aina, vaikka ne on tietenkin hyviä päkkejä, mutta vaan joskus silloin päkkäsin sen puuskasi semmosesta päkistä. Ja sieltä menee yhteen yhteen. Loistavaa. Loistava, loistava. Okei. Vaihtoa pyytää. Laitan vaan resume match. Ja katsotaan. Okei, se varmaan teki joku vaihdon ehkä. Katsotaan, jos näkyy tuolla vasemmassa ylä nurkassa, että vai teki mitä, tekikö se mitä vaihtoja. Eipä tehnytkään, mä en tiedä mitä toi teki. Jäi painelemaan. Jäi painelemaan jotain. Sieltä. Nyt. Ei. Not good, okei, hyvä. Josta vaan. Sen on niinku ennakoi melkeinpä, jos joku tekee, jos joku aikoo tehdä tommosen. Se vaan niinku voi oikeesti ennakoida. Oi, tosta ikaa, ei ku Icardia, vaan Martin ja sille. Oi, Griezmann! Ja kyllä, se on 2-1. Päästään johtoasemaan hyvin nopealla ajalla. Loistavaa. Nyt Davies siellä juoksee. Mä en varma tajuksi sitä, että sillä on aika huono se Davies tällä hetkellä, koska sillä on niin huono se kemisteri. Se kolme kemisteri, koska se ei kaikille se ollut edes oikealla paikalla, kun se oli LVBn paikalla. Ja Icardi, ei! Okei, siis mä oikeesti toi Icardi on oksettavan huono. Se on hidas. Se, okei, ne suutti pitäisi olla hyvä, mutta kuten huomasit tuossa äsken, niin ei todellakaan ollut. Ja mähän on päkännyt ton Icardin. Siinä on aikoja sitten, kun se ne pysty päkätä silleen niin oikeesti. Niin se oli Tuurare, Tuu 81 plus Rated Rare Player päkistä. On päkännyt ton Road to the Finalin, ja sit samaan aikaan mä päkkäsin myös ton Road to the Final Alaban, joka oli todella erikoinen, niinku, vai se mitä? Eli joo. Jotkut on, oi. Tää on hyvin ärsyttävää. Okei, hyvä tää. Tääkin samalla virhe, mitä mä yleensä teen. Tai joskus teen. Noin. Tonne. Voi vähän pelottaa, että mitä lopputulos tulee käymään. Noin. Martinez. Ei. Mitä? Mitä? Mut joo. Toi Icardi on huono. Huono on todellakin. Griezmann! Hyvä Griezmann. Et kaatunut vielä. Oi, Icardi! Ja Icardi vetää sen 3-2. Mauro Icardi! Okei, no sillä on hyvä shooting ja dribbling, mutta... Tai dribbling on semmoinen semi-hyvä. Et se ei mikään paras myöskään ole. Et, joo. Ettei ole mikään paras kortti. Tosiaan kyseessä. Kaikki muista saa sitten yli... Eiku alle 80, mutta... Paitsi noin 3. 2 tatsia. Joo, 2 tatsia on yli 80. Niin se ei ole mikään paras todellakaan, niin... Niin, se ei oo. Anna tuon Lusano, mä en ole muuten varmaan edes nähnyt sitä melkein yhtään tässä matsissa. Au, ei. Joo, sorry. Oli pakko yskiä vähän. Oi, hyvä, ottakaa sitä. Noin. Barella. Okei, tosta. Icardille en ole todellakaan juoksemassa sillä tuolla Icardilla. Okei, mikäs tuo oli? Semmonen syöttö sit sieltä. Okei. Pidetään vaan täällä. Se tulee siis kumminkin syöttämään tänne, niin... Niinku pidetään tätä. Joo, just tota. Arvasin, että se syöttää just sille, niin... Ui, ei. Okei, se oli kai paitsi jo muutenkin olisi ollut, mutta onneksi ei mennyt sisälle. Kummiskaan. Koska on ihan sata varma, että se oli niinku paitsi jo. Mut niin. Noin.
Hei. Miksi? Miksi minä? Miksi minä? Okei, mä menen tänne. Joo, mä arvasin, että se tekee tolleen. Joten mä menen vastaan. Ei, se oli pilkku. Onko se pilkku? Ei oo pilkku. Mä olisin luullut, että se olisi pilkku. Miksi otti yhtäkkiä sen jalkoihin? Griezmann! Krisi Griezmann! Nyt joku vaan. Cuadrado. Ei, Davies, nyt pois vaan se. Mä en halua. Tässä on nää 10 minuuttia aikaa. Mä en halua mennä tasoihin ja sit se menisi lisäajalle. Oi. Ih, noin. Nytten, Griezmann. Griezmann, ei. Mä olisin ollut varmemman voiton. Tai niinku, että se olisi melkein varmaa jo nyt, että se olisi ollut voitto. Tulee niin syöttää tänne. Mä oon siitä niin ihan varma. No, ei syöttänyt, mutta no me suodaan kuitenkin mun pelaaja päin, että se ei haittaa ollenkaan. Että se teki vähän eri jutu, mitä mä luulin. Nytten, Kamavinga. Sitten tolle. Ei! Ei. Ei vaan ei. Noni. Nyt please. Please, please, mi... Okei, se oli jokään mun. Okei, mitä tapahtuu nyt? Miksi tää pyyti vaihto? Nyt. Okei. Ei, mitä tässä tapahtuu? Miksi... Ottakaa oikeeta pelaajaa, miksi ei ota oikeeta pelaajaa? Miksi se ei ota oikeeta pelaajaa? Se otti ihan random pelaaja sieltä. Sikin sokin. Nyt Griezmann. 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 Mikä? Mikä toi oli? Okei. Okay. Toi oli oikeesti. Niin se herra jestas. Mä vedin melkein niinku vitsillä ton. Mulla on poikas pakko katsoa tää ennen uusita, näin kun mennään seuraavaan matsiin. Siis herra jestas. Mä toi aika hauska. Mä ihan vikoja minuutilla. Okei. Eli match highlights. Siellä. Näkyy 90 minuuttia, 90 minuuttia. Eka katsotaan Nkanon Kante maali. Siellä Kante juoksee. Mä en tiedä mitä mä tein tossa. Toi oli ihan surkeeta pelailua multa. Ei se edes pitänyt tapahtua tota, mut sitten. Griezmannilla juostaa, jotenkin tehdään skillejä, mä en tiedä mitä jos yritin. Ja Icardi vetää aika tommosen huonon vedon, mutta kumminkin menee sisälle. Herra jestas. Ja sieltä me päästään seuraavaan roundiin, eli mennään, tavataan sitten, eli hetkona, siis, eli mennään siis seuraavaan matsiin. No niin, ja nyt olisi vastustaja. Siellä on Totti Ronaldo, Bruno Fernandes, huono Matits, ja sitten, mä en muista mikä tuo pelan nimi oli, tuo venäläinen. Ja sitten siellä on tuo Borja Valero, muistaakseni Valero. Sitten Chiellini, todella loistava. Ainoa mitkä huono on ehkä maalivahti, Kämi, CDM. Ja vasen toppari, se oli kiinni, informi. Ja mä unohdin viime matsissa tehdä nää vaihdot, että me tehdään nyt tää, eli Icardi. Tuussa kentälle, ei kun pois kentältä ja Salah meissä sinne. Muuta me sitten, mä en oikein mistäkään muusta silleen tuntenut semmoista, että ne olisi huonoja tai mitään tämmöistä. No niin, ja nyt jatkuu. Okei. Sitten. Oi, aika heti siellä juoksemaan. No, ainakin yksi voitto tullut tässä matsissa jo. Oi. Nyt. Mä tiedän, että se niinku vähän niinku ottaa. Että syötään tolle. Tonne. Tosta. Tonne. Takas. Tonne. Ei, olisi ollut vähän. Jos mä olisin tainnut vähän myöhemmin laittaa ton syötön, niin se olisi aika lailla mennyt ainakin niinku hyökkäykseen, niinku kunnolliseen hyökkäykseen. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Ei. Please. Oi, please, miksi? Mene sillä Ronaldolla nyt pois. Syöttää niin varmasti tänne.
Miksi sä syöttäis tänne? Ei, mä tajusin just tässä. Miksi sä Oi, Cuartaro. Nätisti vetää sieltä. Noin. Sitten juostaan. Syötään sinne Lozanolle. Enpä käyttäisi sitä kauheasti viime matsissa. En nähnyt sen nimeä missäkään. Sitten lautaan. Ei, mikä toi oli? Okei, no se oli. Ei kun aamalla se meni suoraan, mutta ei sentään. Vertaa tonne. Ei. Sala. Eiku, rä... Cuartaro, siinä on samalla toi afro. Afro, niin mä katsot sun sala. Mä en tiedä miten se on mahdollista. Ui, noin. Tonne. Tonne. Oi, nättiä, nättiä. Miksi? Miksi, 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 miksi? Cuartaro. Oi, nättiä. Nättiä settiä. Au. Tonne. Mitä? Mitä? Nyt. Joku nyt hoitelee se. Oi, nättiä settiä jälleen kerran. Tonne. Nyt. Martinez. Juo. Miten tää koko ajan saa mun pelaajat tuhottuu? Miten? Siis tää on koko ajan tämmöstä samanlaista. Siis molemmilla puolella mä en mä oon saanut yhden niinku laukasu. Niinku oikeesti. Ei tuolla. Ah, kiitos. Kätit on kivasti. Niinku jos mä nyt... Niinku oikeesti! oikeesti. Tää tulee tapahtumaan. Siis tää näyttää just semmoista tää matsilta, että tää kestää näin kauan, että se ei kumpikaan saa ikinä maalia. Mut sit mä teen yhden virheen, ihan vikoilla minuuteilla, ja sit se tekee maalin. Tai se tapahtuu nytte. Se tapahtuu nytte. Voi perunan peruna. Ei kyllä hyvin mennyt. Hyvin mennyt tää matsi. Oi. Oi. Oi, Lautaro Martinezi! Jei. Oi, nättiä settiä Salahille. Miksi? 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 Nyt Cuartaro, juokse, juokse. Se tulee niin syöttämään tänne. Se tulee niin syöttämään. Ei työtäkään. No mä tuun läpi. Okei, no ei etä vaikka ei syötäkään, niin mä tuun läpi. Okei, kyllä tää niinku todella loistavasti puolustaa. Pakko sit sanoa. Tai mä hyökkään tosi huonosti. Sekin saattaa olla ihan mahdollista. Nyt Lautaro Martinez, miksi et Martinez vedä siellä mitään erikoisia juttuja? Okei, no sit mä tiedän, että se on mun vika. Että mä vedä. Aha, noni. Jos tekee vielä taas toisen maalin, niin mä vaan oikeesti, ei. Joo. Siis, mä liivaan tästä ihan suosiolla. Sori, mun on oikeesti pakko vaan liivata. Mä nyt vaan niinku myönnän tappioni ja jotain tämmöstä. Myönnän tappioni. Noin. Ja liivaan täältä. Tällä kertaa mä näytin tätkeä koko matsin. Mä lupaan, siis toi vaan tulee niin tapahtua niin huonosti. Mä tunnistan tuon tilanteen. Mä en tuu käyttää mun aikaa tossa. Että tää video kestää näin kauan. Joo, taas siellä kerran nää ehkä jopa parhaat packit. 2 gold packia ja jumbo gold pack. Siis toi jumbo gold pack ei todellakaan oo paha packi. Nää 5 gold packit ei mitään ihmeellisiä. Epäilen, että tulee jotain hyvää. Epäilen. Ei volkauttia, ei tauluja, ei rareja pelaajaa. Loistavaa. Vähän arvasinkin sen, et ei. Sieltä tuli CFstä STX, joka saattaa maksaa 5K. Mä en ihan täysin 100% varma. Muut täällä ei tuu myymään mitään, mutta me pistetään ne vaan niinku oikeesti täällä ja mä en jaksa erityisemmin miettiä paljon ne myy. Sieltä on vanha kunnon legenda Pekovic. Silloin joskus FIFA 17 itse käytin sitä, koska mun mielestä oli silloin hyvä. Ainakin moni sanoi silleen. Ei kun mä käytin Butlandia, se oli tosi legendaarinen. No niin, toinen. Ei rare pelaaja. Eiku, oi, onks se kenties uusia kortti? Ei. Tää on tää joo. Ei mitään, mä yritin nyt vähän. Koska saattaa välillä tuoda tohon uusia kortti. Rius ei todellakaan maksa mitään, joten kvikselliä. Ei jaksas muita miettiä. Ja sitten, gold pack, jumbo gold pack. Lähetään.
Onko se walkout? Se ei ole walkout. Onko se taulut? Ei ole taulut. Se ei seuraa pelaaja jälleen kerran. Se meidän pelaaja, viimeisen pelaajan nimi on Kondogbia ja Penratsa. Kondogbia on noin 1,1K. Ja sitten Penratsa on Quixel. Ja Kjaer saattaa vielä maksaa jotain. Se on tonnin lappunen, joten pistetään tää 900. Sitten ottaa Mendy, 650 000 on halvin, joten pistetään tää vaikka 850. Ja sitten Andres Fernandes ei myy mitään, tai no myy se semmosen 500. Ja en jaksaa pistää näitä kahta myytiä, joita pistää vaan tälleen. Ja Kämistä CMX saattaa maksaa silleen. Nää kaksi saattaa maksaa 5K tai jotain 3K. Eli ihan hyvät päkit tosiaan kyseessä oli. Ja 1500 coinsia, ihan kova. Kova todellakin. Ja nää Quixelata. Sit katsotaas, joo. Ei mulla varmaan tässä mitään muuta oo. Eli me varmaan nyt lopetan tää video tähän. Eli kiitos kun katsoitte tän videon. Muistakaa painaa sitä tykkäystä. Tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Se olisi moikka, moi.